Mun nimi on Jomppe Koskimies ja mä oon nykyisin Seldenin palveluksessa. Ja tässä mä näyttäisin meidän tämän vuoden uutuuden, joka on tää Furlexin sähkömoottori. Tämä moottori toimii siis sekä meidän uusissa 204-304 Furlexissa, mutta se toimii myöskin niissä vanhemmissa 200 ja 300 Furlexin moottorina tämä homma. Erikoisuutena tässä on muun muassa se, että meillä on kaksi nopeutta tässä näin. Ja kun me painetaan toinen nappi, niin se lähtee pyörimään nopeammin. Ja tietysti toiseen suuntaan. Ja täällä alla me nähdään, kuinka meillä on konverteri, joka muuttaa tämän 12 tai sitten joissain tapauksessa 24 voltin järjestelmä 48 voltiksi. Ja me tuodaan se tänne tähän Furlex-moottoriin nimenomaan 48 volttina. Ja sillä tavalla me voidaan käyttää ja käytetään tässä paljon ohkaisempia kaapeleita kuin mitä muuten, jos olisi suoraan 12 voltista. Se voidaan jälkeenpäin laittaa Furlexiin, jotka on jo olemassa, tai sitten ne toimitetaan kokonaan täydellisinä pakkauksina. Kerro vielä, minkä kokoisiin veneisiin tämä sopii? Tämä sopii veneisiin aina tuohon jonnekin 50 jalkaan saakka. 10 millin keulaharuksen paksuuteen saakka.